voi hoitaa varmaan omaa tehtävänsä ilman kodin tukea ja toisaalta koti ei pysty reagoimaan niihin asioihin, sit taas, mitä koulu tarvitsee tukea ilman sitä tavallaan niin aktiivista tiedonvaihtoa puolin ja toisin. Koulun ja kodin yhteistyö on äärimmäisen tärkeää. Mitä mieltä olet kodin ja koulun yhteistyöstä? Se on todella tärkeää. Me haluamme kasvattaa ja opettaa oppilaita yhteistyössä kotien kanssa. Ja silloin kun kasvatustavoitteet ovat samat, niin yhteistyö on helppoa ja se on aina oppilaan eduksi, jos ollaan samoilla linjoilla vanhempien kanssa. Me koetaan tärkeäksi sekä kasvatus että opetus. Ja siinä nimenomaan vanhemmat tukevat meitä ja me tuetaan vanhempia. Hahmoista on tullut tasapainoisia ja entistä koukuttavampia. Voit valita juuri persoonaasi sopivan, kustomoitavan pelihahmon, jolla saat palvelusta takuulla kaiken irti. Sellainen ajatus heräsi, että kyllä meillä vanhemmillakin on aika suuri vastuu. Me ei aina voida vain jäädä odottamaan sitä, että mitä hauskaa koulu tai vanhempainyhdistys järjestää. Että kyllä me vanhemmat voidaan keskenämmekin luoda sitä luokkahenkeä ja keskenämme tavata ja tutustua ja ehkä sitten olla myös innovatiivisia ja keksiä niitä yhteisiä tekemisiä lasten kanssa. Monipuolisella ja aktiivisella yhteistyöllä kasvatuskumppanuudella rakennamme siltaa, joka kannattelee lasten ja lapsen koulupolkua esiopetuksesta peruskoulun loppuun. Kas näin, se koulun pihalle ulkoistettu opetustila kohoaa harjakorkeuteen ja tällä lailla aamuisin telttakoulu sai muodon vanhempien toimesta ja sisällön se sai oppilaiden toimesta. Vanhempainyhdistys on aika pitkälti samoilla linjoilla. He haluavat varmistaa, että koulu on turvallinen oppimisympäristö ja täällä kaikilla on hyvä olla. He osallistuvat koulun tapahtumiin ja järjestävät meille niitä. Esimerkiksi keväällä 2015 tuleva liikenneturvallisuuspäivä.